Mä koen poppanataiteilijan työn tosi haastavaksi. Mä rakastan lampaita ja inspiraation lähde mulle on luonto. On tärkeää miettiä hyvin tarkkaan mallit ja piirtää ne paperille. Mut poppanataiteilijan työssä on kaiken näköistä muutakin. Lampaille villoista täytyy tehdä lankaa. Luovuudestahan on 99,9% työtä. Kovaa työtä. No, tähän on mitä suurimmassa määrin kuitenkin tiimityötä. Tässä joutuu laittamaan itsensä peliin. Kokonaan ja luottaa poikiin. Pojat on mulle tärkeä apu. Suurimman tyydytyksen kuitenkin minulle antaa se, kun lampaista saadusta villasta on valmis matto syntynyt. Maailma.